Löytyykö tämän vuoden Pohjolan leiriltä jatkajia suomalaisten huippumaalivahtien menestystarinalle? Leirille on kutsuttu yhteensä 12 vuonna 2002 syntyneiden poikien ikäluokan parasta maalivahtia. Lauantaina maalivahtien päivä käynnistyi luentosalissa, sen jälkeen siirryttiin Vierumäen jäähallin kaukaloon tunninpituisille maalivahtijäille. Iltapäivällä ja illalla edessä ovat leiriturnauksen alkulohkovaiheen viimeiset ottelut. Leirin 12 maalivahdista 4 saa sunnuntaina kutsun ikäluokan ensimmäiselle maajoukkueen testileirille. Ensi kaudella 02 ikäluokasta muodostetaan alle 16-vuotiaiden maajoukkue. Ensimmäiset MM-kisat tällä ikäluokalla on edessään vuonna 2020.